Curlingissa on kiva sen monipuolisuus. Se on taktinen laji, jossa on taidostakin on kyse. Siinä toimitaan joukkueena. Onnistutaan ja epäonnistutaan yhdessä. Tulee semmoisia uusia puolia siitä liikunnasta. Ja curling on hyvä harrastus, koska tämä on herrasmieslaji. Koko porukan hyvää pelaamista ja myöskin sitten sitä semmoista oman kropan hallintaa ja mielenhallintaa siinä kaiken kaikkiaan. Mun joukkue pääsi pelaamaan junioreiden BMM-kilpailuihin ja sieltä sai sellaista kokemusta, mikä on lisännyt mun motivaatio treenaamaan ja tähtäämään pidemmälle tässä laissa. Mun mielestä curling on hyvä harrastus sen takia, että se sopii kaikenlaisille ihmisille. Nuoresta 10-vuotiaasta vanhaa vaaria mummuun asti. Miehille ja naisille, ja myös pyöräkoulukurlinkin aika suosittua. No on tätä niin kuin sitä seuran sisäistä, mutta koko curling-yhteisön semmoista mehenkeä ja kaikki tuntee kaikki ja morjenstelee ja semmoista yhteisöllisyyttä tässä lajissa on paljon. Ei tarvitse olla huippu-urheilija, tavoit pelailla ja pitää hauskaa, mutta jos sä haluat oikeasti kehittyä, niin sulla on mahdollisuus päästä vaikka maailmanmestaruuskisoihin asti.